vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Hola, meikäläisen nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuteen videoparin. Tää video nimi on kesäkuinen maraton. 15/30. Tänään tulee aika paljon videoita ulos. Näin pois päin. Joo. En tiedä, miksi mä olen näin paljon videoita tätä tehnyt, mutta... Näin sun vlogiputki päällä. Joo. Näin on. Te saatte tänä vähän uusia videoita, mitä mä olen nyt tämän päivänä tehnyt. Voi olla, että illalla tulee vielä muutamat videot ennen kesälive tehty. Joo. No ja niin, mun laulukanavani on täyttänyt 5 vuotta. Huhu. Aika kauan. Näin on. Vois tehdä illalla 3 videota. Ennen kesälive-juttua. Kesälive alkaa varmaan siinä 20-22 juttu. Epäilisin. Tai myöhemmin, katson animiaita. Tulee tehtyä. Mut joo, se on moro. Ilo kanava. Hey!